oli se juju. Aija teki maaleja siitä, että ylivoima oli hyvä. Että oli hyvä liikutus, nopeus ja laukausten laatu oli hyvä, niin sitten tuloskin on tää näin. Että, ei siihen mitään ylimääräistä riittäisi koskaan. Toinen asia, mikä oli ratkaisella, se Jyppi otti todella semmosia hölmäjäkin jääriä. Tuntui, että siellä oli muun muassa Jiri Veistola aika piikkinä lihassa. Oliko se ihan harkittua? No, ei ollut mitään harkittua. Että kyllä se peli osallistuminen itse tehtiin se, mitä me haettiin ja haluttiin. Ja nyt niitä jääriäkin sitten tuli. Että sitten tuli vastaamaan enemmän, kun niin paljon hallittiin sitä peliä. Ja tietysti otetaan vastaan se, että jos YV oli noin kuuma tänään, se teki hyvin maailman. Voitek Polak oli varmaan mies paikallaan myös. Ovat no niin, ja tärkeitä onnistumisia, koska on tehnyt kuitenkin töitä ja tekee ihan virusti töitä. Kyllä jää ulkopuolellakin sen eteen, että pystyy pelaamaan paremmin ja paremmin. Et edelleen kannattaa muistaa, että kuitenkin on pelannut vähän pelejä tänä vuonna. Suhteessa tänäänkin kaikkiin muihin pelaajiin. Tekee ihan mahdollista hommia se eteen, pystyy pelaamaan paremmin ja paremmin. Ja tänään tuli sitten palkintoja. Loukkaantumistilanne helposti tähän peliin. Siellä ei tällä hetkellä taida olla juuri muita kuin Turo Askuun. Mikä on hänen tilanteensa tällä En mä nyt tarkkaan muista.